saarnaajan kirja. Tämä on yllättävä kirja Vanhassa testamentissa. Jotkut kun tulevat tämän kirjan kohdalle, he kysyvät, mitä ihmettä tällainen kirja täällä tekee. Se alkaa, siinä on muutama luku heti alussa, jossa sanotaan, että turhuuksien turhuus, kaikki on turhuutta. Avain saarnaajan kirjan ymmärtämiseen on ymmärtää se, että saarnaaja vertaa kahta erilaista näkemystä elämästä, kahta eli suhtautumista elämään, kahta maailmankatsomusta tai elämänkatsomusta, jos niin haluamme. Saarnaaja vertaa elämää auringon alla sellaiseen elämään, joka eletään ja ymmärretään elämän olevan Jumalan lahjaa. Nyt tämä elämä auringon alla, se on juuri sitä, jossa kaikki on turhuutta. Saarnaaja yrittää löytää jotain elämänsä sisältöä tekemällä suuria töitä. Mutta miten tahansa hän onnistuu, mitä valtavia projekteja hän saakaan aikaan, se jättää kuitenkin lopulta tyhjän olon. Hän yrittää saada ihmisten rakkaudesta elämänsä tarkoitusta. Hän yrittää saada sitä seksuaalisuudesta. Hän yrittää saada sitä nautinnoista. Hän yrittää monia erilaisia asioita, joilla hän pyrkii täyttämään oman elämänsä ja niin kuin pääsemään irti siitä tyhjyyden ja merkityksettömyyden tunteesta, mikä häntä vaivaa, mutta mikään ei auta. Saarnaaja avaa tähän uuden näkökulman. Hän kirjoittaa näin, mutta Jumalan lahja on sekin, että ihminen saa vaivan näkönsä keskellä syödä ja juoda, nauttia elämän antimista. Minä oivalsin, että kaikki, minkä Jumala tekee, pysyy iankaikkisesti. Siihen ei ole lisäämistä eikä siitä vähentämistä. Jumala on niin tehnyt, että häntä pelättäisiin. Siis, jos elämän näkee Jumalan lahjana, jos hän on luonut meidät, jos hänellä on tarkoitus ja suunnitelma meidän elämän varten, silloin elämä on mielekästä. Mutta jos Jumala ei ole luonut tätä elämää, jos tämä on vain sattumaa, jos tämä on vain niin kuin auringon alla eikä mitään muuta ole, niin tämä elämä on tyhjä, emmekä voi edes syödä ja juoda ja nauttia elämän antimista, koska voit verrata sitä tilanteeseen, jossa sinä olet lentokoneessa ja kapteeni sanoo, että valitettavasti tilanne on se, että me emme tule pystymään laskeutumaan, me tulemme tuhoutumaan. No olipa sinulla sen jälkeen 10 minuuttia aikaa tai 10 tuntia aikaa, vaikka sinulla olisi vuorokausia aikaa, niin kuitenkin se värjää koko sinun elämäsi, että te olette menossa tuhoon. Jos meidän elämämme suhteen totuus on se, että me synnyimme sattumalta, me kuulemme kohti kuolemaa, jossa meidät hävitetään olemattomiin, niin on hyvin vaikea tällä pienellä lennolla tässä välissä löytää tarkoitus ja merkitys ja mielekkyys elämään, kun se on koko ajan menossa minuutti minuutilta, tunti tunnilta, päivä päivältä kohti loppua, jossa meidät pyyhkäistään olemattomiin. Miten erilaista se onkaan, jos meidät luoti, jos meillä on tarkoitus. Ja jos meillä on kuoleman jälkeen ihan kaikkinen elämä Jumalan tykönä, silloin jokainen päivä, tunti, minuutti on täyteläinen ja tarkoituksen täyttämä, koska Jumala antaa tarkoituksen, Jumala antaa merkityksen, hänellä on suunnitelma. Me emme tule tänne sattumalta, me emme kulje vain kohti tuhoa. Meillä on suunnitelma, me olemme hänen luomiaan ja me elämme iankaikkisesti yhteydessä hänen kanssaan. Nyt tämän salaisuuden voi ymmärtää vain Jeesuksen kautta ja Jeesuksen yhteydessä. Niin kuin ensimmäistä Mooseksen kirjaa käsitellessämme totesimme, koko maailma on luotu Jeesuksen kautta Jeesusta varten. Siksi sinäkin löydät merkityksen, mielekkyyden ja tarkoituksen elämäsi Jeesuksen yhteydessä. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Saarnaajan kirjat käytännössä merkitsee meille sitä, että meidän tulisi ymmärtää joka päivä, kun heräämme
ja elämme. Tämä päivä on Jumalan lahja. Tämä aika, joka olen saanut, on Jumalan lahja. Nämä ihmiset, jotka minulla on ympärillä, ovat Jumalan lahja. Tämä perhe kenties, joka minulla on Jumalan lahja. Tai tämä mun tilanteeni sinkkuna, tämä on Jumalan lahja. Koko minun elämäni on Jumalan lahja. Jokainen hetki, kun hengitän ja elän ja olen täällä, se on Jumalan lahja. Ja minä olen menossa hänen luokseen kotiin. Jos ymmärrän tämän ja ymmärrän, että muutkin on Jumalan lahjoja, niin silloin minä saan oikean asenteen tähän elämään ja se on kiitollisuus. Joku on hyvin sanonut, että käytännössä jos huomaat, että sinun kiitollisuutesi loppuu, niin jotain on vialla. Silloin me jotenkin näemme suhteemme Jumalaan väärin. Jotain on pielessä, kun emme ymmärrä, miten paljon meillä on kiitettävää elämässä, kun emme ymmärrä, miten paljon olemme häneltä saaneet ja kun emme näe, että elämä on lahjaa joka hetki, joka päivä. Tämäkin hetki on Jumalan lahjaa.